Tervehdys. Huhut kertoo, että EU:lta olisi tulossa uusia määräyksiä näiden viime vuosituhannelta hankittujen polkupyörien ennallistettamiseksi tämän vuosituhannen mallisiksi. Niin kuin näemme, näissä on käytetty aivan liian paljon luonnonvaroja, rautaa ja kummia ja kaikkia semmoista, niin kun nykyään pyörissä, eihän niissä ole rapakaaria, ei niissä ole jopparia, et sä voi kaveria viedä kyytillä, eikä niihin saa kissan silmää, näihin saa. Niin ne kaikki, nämä pitää riisua pois. Ketjun suojat, tarpeettomat. Pyykkipoika vaan housun lahkeeseen, niin ei mene ketjun väliin. Niin, eikä niistä tahdo olla lukkoakaan. Pitää aina olla joku kettinkin, millä ne saa kiinni paalukun. Niin, ja sitten tämä etupyörä, etupää. Tällaisia koria on turha. Että ei sun tarvitse kaupasta mitään hakea. Nehän tuo kotia. Ja sitten tuo rapakaarikin on turha siellä. Niitähän ei ole nykyään pyörisi ollenkaan. Ja mitä se runkokin lienee, jotakin kuttaperkaa. Tuo jalka on kyllä hyvä, mutta se sitäkään ei ole joka pyörässä. Ei nustalle vaan pystyy. Niin. Ja tämäkin, tämä istuun tässä, sehän on ihan päin öötä. Tämä on tällainen munamankeliksi sanottiin ennen. Näillähän me huristeltiin pitkin kyliä. Joo. Ei siinä mitään. Oli välihin, kun oltiin ojan pientareillakin niiden kanssa. Nokkous puskaskin pari kertaa, mutta se ei se ole. Niin kuin musta ennen vanhaahan ne oikein katsastettiin pyörä. Ne piti katsastaa. Joo. Tässä nyt näytteeksi laitan tähän perähän sellaisen videon, kun tämä polkupyörä ihan niin kuin katsastetaan. Tämä on Helekaman poveri. Oo, sit on vähän hitsattu. Hitsattu vähän runkoa alemmaksi. Saatu kevyemmäksi. Mutta tällaista tulee EU vaatii. Nämä pitää nykyaikaistaa tai ennallistaa, miten se nyt sanotaan hienosti. Mutta kattokaa se video. Sitten tämän jälkeen, miten ne katsastetaan. On tämä. Tämä on. Jaha. Seis, seis. Tämä on polkupyörien katsastus. Katsotaanpas, kuinka sinun pyöräsi on kunnossa. Marraskuussa pitää olla nastarenkaat, aivan oikein. Valot, et palaakos ne. Joo, ja vilikuttaa. Toimii, toimii. Ja kilikello. Hienosti. Ja täällä on kypärä. Miksi se tuolla on? No kun ei se mahdu päähän, niin mä pidän sitä tuossa. Jaa. Se pitää olla kyllä päässä. Ja ilestakin siinä ja ihan päin persettoa. Onko siinä takavalo? On. Takavalo palaa ja vilikuttaa. Niin. Jaha, mitä sulla on kyytis? Mennäksä jotakin salakuljettaa? Ei, kun on niitä maa-artisokkaa, jota mä sain tuolta kaverilta. Pitää viedä ne myllyhyn. Joo, ei siinä kunnossa se näkyy olevan. Ei muuta kuin hyvää matkaa. Äläkääkä kaatuko. Siellä on kohta liukasta hetken päästä, kuukauden päästä, niin. Hei hei, tervetuloa uudella ensi vuonna. No niin, hei suli hei.